amigos del tango, amigos del tango, amigos del tango, amigos del tango. Seuraavassa taiteessa esimerkiksi merirosvot käy tervehtimässä ruusuja. Enkä tarkoita, että tarvitse mitään kautta järjestää tässä seuraavassa lähimmäisessä tilaisuudessa. Ja tosiaan täällä on eri paikallisia ihmisiä, niin ajatus on se, että kaikki nyt tulisi vaan toisilleen tutuiksi. La calle en que nací fue el centinela de mis promesas de amor. Bajo su quieta lucecita yo la vi, a mi pebeta luminosa como un sol. Hoy que la suerte quiere que te vuelva a ver, si una es porteña de mi único querer, y oigo la queja de un bandoneón, dentro del pecho pide rienda el corazón. Y Buenos Aires, tierra florida, donde mi vida terminaré. Bajo tu amparo no hay desengaños, vuelan los años, se olvida el dolor. En caravana los recuerdos pasan con una estela dulce de emoción. Quiero que sepas que al evocarte lähiaikoina niin semmoista ihmisiä, jotka on yksittäin niin käy sitten vielä yhdellä latulla. Ymmärrän, että täällä on niin enemmän naisia, parittomia naisia, niin heillä on tuolla sydänkuva sitten. Siinä on kavalierin nimi. Ja mä arvelisin, että kun mä jossain vaiheessa myöhemmin esittelen nämä Salskan kavalierit, niin näistä tulee arvopapereita, niillä käydään vilkasta kauppaa, niitä pörssinoteerataan. Ja veikkaan, että lähemmäs 1000 markkaa kyllä nämä halutuilla arvopaperit niin noteerataan. Katsotaan jollain kuluessa, että nämä arvopaperit toinen toistaan. Äkkiä rynnistys, nämä loppuu just niin. Mulla pitää ottaa tuolle kaverillekin. Mulla ei ole rinnuksessa mitään. Tuosta pitää ottaa. Mikä vaan? Hei, nyt viedään viimeisiä, kauhean rynnistys. Kelataan, että 10 aktiivisinta osallistuu arvontaan, palkintojen arvontaan. Mitä sä teit? Gracias. Joutuuko se syömään ihan kylmää ruokaa? Ja nyt haluaisin teidän tutustuvan tamperelaiseen tangopariin, eli Sara ja Pete Luukkala. toisistamme voi erottaa, kun me tanssimme. Tiedän
olet tän tuttu minun sydämen. Vie ja ota vastaan. Mä sulta toivon ainoastaan. Sä etän minun tän hetken vain ja suudelmaas vastaan. Arto vie ja kuiskaa hiljaa. Ei pääty koskaan tango tää. Mun anna uskoa, että unelma on todellista elämää. Olla, että Miakin jonain päivänä käy Buenos Airesissa. Mä oon käynyt Brasiliassa. Juotajakin on käynyt Buenos Airesissa. Jos varmaan puolet teistäkin aina. Niin avara ja pohjaton, se kätkee suuret unelmat ja ihannemme maailmaan. Riemujen rikkaus ja surujen summa, onnekas rakkaus ja tuskakin tumma. Sydämen pienen mahtua voi, onnea iloa voi. Aatosta jaloa ja alhaista mieltä, tunteiden pahoa ja kylmyyttä sieltä. Syömmestä pienestä löytyvät voi, oikeemmin kohtalot voi. Sen hurmaan huumaavaan kun hullaannuit, ja tunteen ihanimman, suloisimman koit. Niin maljan kohtalosi, sä pohjaan asti joit. Tango, tango, tango. Vaan yksi lohtu on, oi ystäväni. Et ole yksin. Jaat kanssain saman tuomion, elinkautiseen. Sun sielusvanki ikuisesti on Tang. Tang. Me koskettaa, poistuu hätä, tähän vain elämätä. Sinne me suolit jätä, muista et sä suret, miksi pelan tultuu saada. Onnen potku selvi elämäsi sotku, voinen nouse. Ami koskettaa, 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 ami koskettaa. Seitsemän kertaa. Montaks on jäljellä? Onks yli 10 vai alle 10? Alle 10. Ei vaan siis näitä. Lukee tämän pääpalkinnon. Ei, kun niissä lukee vaan voitto. Milloin teemaa? Se kouluhan on tietysti milloin teemaa. Joo. Tyhjä. Riman alitus. Jää. No niin. Rumpu perisee. Ja tässä on pääpalkinnon, anna vielä, se on pääpalkinnon voittaja. Mä näytän. Niin, se on pääpalkinnon voittaja. Ja kiitos kaikille vielä aktiivisesta osallistumisesta. Tanssitsen kun jatkuu.
Lanko oli tangoton, vaan älkää papat poikianne tankokoulun panko. Siellä voivat laistua, et ovat huiluranko, vaik se kyllä Ranskassa muodissa on. Mut meille ompi laistuminen tuntematon. Ja yleensä on vaarallinen tämä tankotauti. Siihen kuolee seisalleen ja silmät jäävät auki. Eikä sitä vastaanauta hangottaa, jos se kerran ruumista sit tangottaa.